Joo, tässä taas. Euroopan keskuspankki piti korkonsa ennallaan. Mutta tässä on aika mielenkiintoista. Mä koittanut pari sivustoa, joilla katsota. Osa taloustieteilijöistä haluaisi viedä vielä enemmän pakkaselle tätä korkoa. Eli miinus yhtä, miinus kahta. Eli enää ei 0,5% riitäkään. Ruotsi nähtävästi jo pelästyi ja lähti nostamaan sen nollaan sinänsä. Ehkä sinne pelästyi jotain. Niin. Mutta tässä olisi kai, tällä miinuskorollahan on se, että pakotettaisiin sitä kulutukseen ja muita ja pakottaisiin investoimaan, koska silloin pankkitileillä maattaminen sillä rahalla, niin se pienentäisi sen arvoa koko ajan. Ja no, onhan tässä tietyllä tavalla tietynlainen logiikka tässä vaiheessa, mutta kauan se sitten voisi jatkua. Osaan tässä ehdotella sitä, että tavallisten asiakkaiden rahat suojattaisiin. Tässä on vaan niiden ihmisille, joilla on niin kuin paljon rahaa tai yritykset tai muille, että niille pistettäisiin sitä miinuskorkoa sinänsä. Mutta muistakaa, että nämä rikkaat ihmiset ja tahot, ne kyllä löytää. Niillä on lakimiesarmeija, joka pystyy löytämään keinon, jolla tavalla rahaa suojataan ja laitetaan turvaan tältä asialta. Älkää muistakaa, siellä on maailman älykkäimmät ihmiset ja kaikkein hemmetin hyvin palkattuja, joiden tehtävänä on miettiä, millä tavalla voidaan laillisesti niin sanotusti verot ja kaikki muut kiertää ja luoda hienoja talousjohdannaisia ja muita vastaavia, että asiakkaan tuotot on turvattu ja jatkaa kasvamistaan. Eli tähän on tällainen tapahtuma sinänsä. Ja sitten toiset puolet yrittää keksiä, millä tavalla tätä saataisiin eteenpäin, että tämä on aika hieno sellainen kilpavarustelu ja veto sinänsä. Mutta tässä ajatellaan kai, kun inflaatio on pienenä, niin ei ole huolta sinänsä, että pistetään vähän enemmän pakkaselle, niin pakottaisiin jotain tekemään. Mä vaan mietin, että mitä siinä oikeasti tapahtuisi sinne. Sinänsä. Nythän pankit ei ole kovin innostuneita tästä tilanteesta, ainakaan osa niistä. Ne haluaisivat, että negatiiviset korot lopetettaisiin ja päästäisiin takaisin normaaliin sinänsä, koska no, nehän tekee sen tappiota. Jossain määrin pankkien kannattavuus on koko ajan niin kuin hemmetin pienellä, koska no, mistä ne saa tuoton? Perinteisestihan se on siitä, että kun ne lainaa rahaa, niin ne ottaa koron ja siitä sitten saa tuloja. Mutta nyt kun se on niin pieni, niin se korko, niin ei niitä tuloja tule ja niillä on ne kaikki normaalit menot, mitä pankilla on tässä vaiheessa edessä. Ja sehän luo tietynlaisen ongelman. Puhumattakin siinä, jos oikeasti mukaan laittavat, yrittävät liikaa miinuksella, niin missä vaiheessa se pankkipako alkaa? Ainakin osa ja sinä ne pankit, jotka lähtee ensimmäisenä tätä tekemään, niin niistä asiakkaat voi siirtyä pois. Eli tässä on sellainen, kuka pettää ensin, niin kuin, ja ne ensimmäiset voi kärsiä sen nahoissa, ellei kaikki tee sitä yhtä aikaa. Niin silloin asiakkaat ei voisi vaihtaa sitä pankkia sinänsä. Mutta siitähän tuleekin sitten mielenkiintoinen tilanne. Kaikki ei oikein uskalla tätä tehdä. Ja tässähän on tämä niin kuin eläkevakuutusrahastojen ongelma, että maksusitoumukset ja muut, niin ne on vähän huonolla tolalla, kun korot on alhaalla sinänsä, tai miinuksella sinänsä. Että mistä ne saa ne ylläpitokustannukset ja sitten vielä tuottoa siihen. Mä en ole varma, ei tämä nyt ainakaan Suomen eläkevarastoja ja muita haittaa, vaikka jotkut sanoo, että niitä on riittävästi, mutta kauan niitä on, varsinkin jos miinuskorot tulee tässä vaiheessa. Siitä tuleekin mielenkiintoista. Tietysti tässähän on kai se perinteinen taustalla, että koitetaan printata hemmetisti rahaa. Ja nythän on kai uusi politiikka Euroopan keskuspankille, että pitäisi ilmastopolitiikkaa ja muita vastaavaa. Tosin ydinvoimaa ei tainnut kukaan tukea, mutta ehkä pankit voisi alkaa niin kuin sijoittaa ydinvoimaa. Se voisi ehkä toimia, ellei siinä käy niin kuin Suomessa, että se rakentaminen vähän niin kuin Olkiluoto kolmosen aikana niin vähän viivästyi sinänsä. Eli tästä tulee sellainen hieno show, mikä on taas tekeillä. Eli hemmetinmoinen veto, kumpikin haluaa miinukselta pois, toinen syvemmälle miinukselle, niin ehkä tämä säilyy jonkin verran tämä lievä miinus tai nollakorko tässä vaiheessa. Mutta kumpikin osapuoli sanoo, että ei tämä ole riittävä, niin onko se silloin hyvä? Joo, no sitten katsomme, että
minkälaisen sotkun tästä saadaan aika. Ja nythän kaikki raha menee niin kuin osakkeeseen ja finanssitalouteen sinänsä, että no, sen takia pörssit ja kaikki muut ampuu korkealle, mutta kauan ne voi sitä jatkaa. No, kyllä ne varmaan aika pitkälle. Niin kuin mä pohdin, niin ei voi antaa pankkien kaatua, joten ne printtaa tasan tarkasti kaiken rahan, jota ne tarvii. Me pelästyy oikeasti sitä pankkikriisiä ja eurokriisiä niin pahasti, kun se pelkästään, että se homma kaatuu. Joten keskuspankit varmistaa, ettei mikään kaadu, ja kaikki pankit, sijoittajat ja muut voi törtteillä ihan rauhassa ja haaskata rahansa, miten ne haluaa. Koska ne tullaan aina pelastamaan, kunnes se ei enää toimi. Ja siitä tuleekin sitten sellainen hauska sotku. Tässä kaikki. Jatko.